Haloo. Jantunen tässä, morjesta. Hei, sellaisella asialla soittelen, kun hain tältä töitä pari kuukautta sitten ja mitään ei ole kuulunut. Aivan, Jantunen. Voisit aloittaa ensi maanantaina. Me taidettiin unohtaa kertoa sulle. Että näin. Hei, anteeksi, osaisitko auttaa mua? Mistä me löytäisin tuon Korhosen, kun mulla alkaisi tänään työt täällä? Ai Korhosen? Ei se ole täällä tänään, se lähti jonnein kokoukseen. Eikä se kyllä maininnut mistään uudesta työntekijästä. Että näin. Terve, terve. Moi. Sallinen tuossa soittikin, että olet täällä jo paikalla ja pahoittelen, että olen vähän myöhässä. Mutta nyt sitten aloitetaan hommat. Okei. Tuolla meillä on koneet, tuossa on meidän pukuhuoneet. Okei, mutta kukas mut perehdyttää? Ei tässä mitään perehdyttäjiä tarvita. Katsot vähän muita, niin kyllä sä pääset siitä hommaan mukaan. Että näin. Hei, mä oon vähän mielessä kyllä. Mulla on aika paljon ideoita tuon meidän palvelun kehittämiseksi. Olisiko sulla aikaa jossain vaiheessa kuunnella niitä? Kuule, musta tuntuu, että sä voisit kirjoittaa niistä kirjan. Että näin. Tää toimii kanssa. Joo. Hei, mä kattelin, että tossa viereisessä oppilaitoksessa olisi tarjolla oppisopimuskoulutusta. Sopisi aika hyvin tähän ja mä saisin lisää osaamista samalla. Voitaisko me miettiä sellaista? Kuule Jantunen, työ on työtä, eikä sitä pidä opinnoilla häiritä. Mutta jos sun nyt on aivan pakko päästä oppisopimukseen, niin ihan vaan tiedoksi, että palkka on sitten puolet siitä nykyisestä. Ja niitä opintoja ei tehdä työajalla. Että näin. Haloo. Jantunen, moi. Meillä on lapsi kipeänä. Mä joudun jäämään kotiin hoitaa häntä. Siis miksi just sinä? Eikös sulla puoliso siellä kotona? Ei se nyt oikein onnistu. Siis miten niin ei onnistu? Jos ei se nyt kerta kaikkiaan onnistu, niin pidä huoli siitä, että sinä tuot sun puolison työnantajalta todistuksen siitä, että hän on sit siellä töissä. Kuule, mä taidan tuoda irtisanomisilmoituksen. Kiitos. Mitä? Että näin. Taasko se puhe? Se on. Haluaisitko olla tätä parempi työnantaja? Tee hyvä työnantajatesti. Tsekkaa etukana loppurapsa. Siellä on lisää hyviä vinkkejä.